silleen, niin meillä on myös tämmöinen kiva taipumus siihen, että... Mä haluaisin päästä kouluihin puhumaan seksistä ja seksuaalisuudesta, että se olisi ihan se päätavoite. Mä oon Mikaela, mä oon 23-vuotias ja mä asun Tampereella ja mä oon videotaiteilija. Ja mä myös teen tällaista blogia kuin Mia ja Minnin seksiklubi. Seksiklubi ei ole ollut vielä kauhean kauan pystyssä, että vasta puoli vuotta. Ja se lähti silleen, että mulla oli oma YouTube-kanava, mutta ajattelin, että olisin tehnyt videoita siitä, että mä puhun seksistä avoimesti. Mutta sitten mä ajattelin, että on vähän niinku tylsää tehdä yksin, joten mä pyysin Miaa tulemaan mukaan. The Bridge, silta. Klitoris. Mä oon Mia, mä oon 25 vuotta ja asun Tampereella. Oon toinen seksiklubin pitäjistä. Ja sen lisäksi mä oon Pispalan vapaat taiteilijat -yhdistyksen puheenjohtaja. No, nuoria siis pitäisi valistaa mun mielestä niin, että ne nuoret otettaisiin huomioon siinä. Et esimerkiksi nyt kun meillä on tämä koulujuttu suunnitteilla, niin meidän toive koululle oli, että he niinku laittaisivat sen ryhmän tekemään kysymyksiä, mitä ne sitten haluaa, mihin ne haluaa vastauksia. Ja että tollaisessa ympäristössä se tapahtuisi anonyymisti, että siellä ei tarvii viitata ja kysyä jotain, minkä voi kokea itse niin kuin jotenkin kiusalliseksi kysyä. Mutta että se vastaus olisi kuitenkin tärkeä saada. Aiheet saa ehdottaa. Me varmaan itsekin keksitään niitä. Kouluissa niin se opetus on aika semmoista heteronormatiivista ja semmoista niin kuin puhutaan paljon enemmän ihmisen biologiasta ja niin edelleen, mutta ei niinku puhuta ihmissuhteista tai muun sukupuolisista ihmisistä tai että se on todella suppea, mitä niinku siellä koulussa opitaan. Ja mun mielestä on tosi huolestuttavaa se, että tosi moni kysyy meiltä, että onko niinku itse tyydyttämiseen ikärajaa tai että voiko niinku itse tyydyttäminen estää kuukautisten alkua. Ja me kuitenkin puhutaan nyt niinku 13-14-vuotiaista tytöistä, jotka niinku kuitenkin on ollut siellä tunneilla ja näin, mutta silti sitä ei ole opetettu tarpeeksi selkeästi. Hyvä seksi on parhaimmillaan sitä, että on yhteydessä siihen toiseen, että ne samat intressit kohtaa ja että se on semmoista rentoa, että me molemmat niinku ollaan siinä hetkessä ja nautitaan. Ja toinen on kiinnostunut antaa toiselle nautintoa ja toisinpäin. Olkaa kiinnostuneita siitä kumppanista ja myös itsestänne. Selvittäkää ensin, mitä itse haluaa ja sen jälkeen, mitä toinen haluaa. Että miten ne asiat voisit yhdistää.